Joskus eteen voi tulla tilanne, että rahat eivät meinaa riittää asumiseen. Sinulla saattaa silloin olla oikeus eläkkeensaajan asumistukeen. Käydään läpi, kuka sitä voi saada, mihin sitä voi saada ja mitkä kaikki asiat vaikuttavat tuen määrään. Voit saada eläkkeensaajan asumistukea, jos tulosi ovat pienet ja saat eläkettä, joka oikeuttaa tukeen. Eläkkeensaajan asumistukeen oikeuttavia eläkkeitä ovat esimerkiksi Kelan maksama vanhuuseläke tai leskeneläke tai työeläkelaitoksen maksama eläke. Käydään läpi, minkälaiseen asuntoon eläkkeensaajan asumistukea voi saada. Eläkkeensaajan asumistukea voi saada Suomessa sijaitsevan vakituisen asunnon asumismenoihin. Tukea voi saada vuokra-asuntoon, omistusasuntoon, asumisoikeus- ja osaomistusasuntoon sekä palvelutaloon. Katsotaan seuraavaksi, mitkä asiat vaikuttavat eläkkeensaajan asumistuen määrään ja mihin menoihin sitä voi saada. Asumistuen määrään vaikuttavat asumismenot, perhesuhteet, bruttotulot ja omaisuus. Asumismenoina otetaan huomioon enintään enimmäisasumismenot. Ne on määritelty laissa ja vaihtelevat aina asuinpaikkakunnan mukaan. Jos asut vuokra-asunnossa, Kela ottaa huomioon asumismenoiksi vuokran ja kiinteän vesimaksun. Jos vesi- ja lämmityskustannukset eivät sisälly vuokraan, ne huomioidaan keskimääräisten kustannusten mukaan. Valtioneuvosto vahvistaa ne vuosittain ja niitä kutsutaan kustannusnormeiksi. Jos asut asumisoikeusasunnossa tai osaomistusasunnossa, Kela hyväksyy käyttövastikkeen tai vuokran, vesimaksun ja asuntolainan korot. Erilliset vesi- ja lämmityskustannukset otetaan huomioon kustannusnormien mukaan, kuten vuokra-asunnossa. Osakeasunnossa huomioidaan yhtiövastike, vesimaksu ja lämmityskulut sekä asuntolainan ja remonttilainan korot. Jos lämmitys tai vesi ei sisälly vastikkeeseen, ne huomioidaan normien mukaan. Omakotitalossa Kela huomioi asumismenoina valtioneuvoston vahvistamat lämmitys-, vesi- ja kunnossapitonormit, tontin vuokran sekä asuntolainan ja remonttilainan korot. Jos asut ikäihmisten palvelutalossa ja vuokraan sisältyy myös palvelumaksuja, Kela ottaa asumistuessa huomioon vain vuokraosuuden. Käydään seuraavaksi läpi, mitkä tulot ja varat vaikuttavat eläkkeensaajan asumistuen määrään. Eläkkeensaajan asumistuen määrään vaikuttavat muun muassa seuraavat tulot. Eläkkeet bruttomääräisenä, eli ennen veroja, ansio- ja yrittäjätulot, pääomatulot, kuten korko-, osinko- ja vuokratulot, jos ne ylittävät tietyn rajan. Myös omaisuudesta arvioidaan tuloa, mutta omaisuudesta vähennetään ensin mahdolliset velat. Tulot omaisuudesta eivät kuitenkaan vaikuta asumistukeen, jos ne jäävät hyvin pieniksi. Omaisuutena ei oteta huomioon omassa käytössä olevaa asuntoa, eikä myöskään osuutta jakamattomassa kuolinpesässä. Oikeuden eläkkeensaajan asumistukeen ja tuen määrän voit arvioida laskurilla, joka löytyy Kelan verkkosivuilta ja on kaikkien käytettävissä, eikä vaadi kirjautumista. Laskuri antaa arvion asumistuesta niiden tietojen perusteella, jotka syötät laskuriin. Laskureissa ei käytetä Kelan tiedossa olevia henkilötietoja, eikä vastauksia tallenneta Kelan järjestelmiin.
Käydään lopuksi läpi, miten eläkkeensaajan asumistukea haetaan. Eläkkeensaajan asumistukea voi hakea Omakelassa tai lomakkeella eläkkeensaajan asumistuki. Lomakkeilla on aina oma koodi, kuten eläkkeensaajan asumistuessa AE1. Lomakkeita voi hakea Kelan sivuilta joko tämän lomakekoodin tai aiheen avulla. Hakemukseen tarvitaan pääsääntöisesti seuraavat liitteet: kopio vuokra- tai asumisoikeussopimuksesta, selvitys vuokran tai vastikkeen määrästä ja selvitys omista sekä puolison tuloista ja omaisuudesta. Hakemukseen tarvitaan myös lainanantajan selvitys lainoista tai tiliote, jossa näkyy lainan numero, myöntöaika, lainan määrä, käyttötarkoitus ja korkoprosentti. Ensimmäiseen hakemukseen tarvitaan aina tiliote tai muu vastaava selvitys tilin saldosta ja talletusten korkoprosentista. Jos saat eläkettä tai korvauksia ulkomailta, liitä hakemukseen myös ulkomaanlaitoksen päätös. Eläkkeensaajan asumistuen takautuva hakuaika on 6 kuukautta.